Hei, täällä Jukka Virtanen. Travel Pursuit tietokilpa alkaa. Kysymykset ovat kevyen musiikin alalta. Teen kysymyksen, sen jälkeen on pieni miettimistauko, sitten kerron oikean vastauksen. Ja nyt ensimmäinen kysymys. Kenen suomalaisen laulajan ensimmäinen menestyslevy Palkkasoturi oli? Hectorin Heikki Harman. Kuka oli elokuvan Saturday Night Fever päätähti? John Travolta. Mihin maahan sävelmä La Cucaracha liittyy? Meksikoon. Kaikkihan tietävät, että nimi tarkoittaa torakkaa. Kuka sävelsi ja lauloi Tango Pelargonian? Se oli Kari Kuuva. Minkä levyyhtiön etiketissä on koira? HMV eli His Master's Voice. Ja sitten seuraava kysymys. Minkä musikaalin henkilöhahmoja Mr. Doolittle on? My Fair Ladyn. Kuka italialaispoika valloitti Suomen 50-60-lukujen taitteessa? Robertino Loretti, alun perin Tanskan television löytö. Mitä kaupunkia pidetään amerikkalaisen countrymusiikin keskuspaikkana? Nashvilleä tietysti. Millä nimellä Henry Aaltonen paremmin tunnetaan? Remu. Minkä musiikkilajin suuriin nimiin Chubby Checker kuului? Twistin, sehän oli 60-luvun alun villitys. Kuka on ollut esikuvana Juise Leskisellä kappaleessa Jyrki Boy? Päätoimittaja Jyrki Hämäläinen. Mikä latinalaisamerikkalainen tanssi tuli muotiin 1950-luvun puolivälissä? Se oli mambo. Ja sitten seuraava kysymys. Kenen yhtye The Comets oli? Bill Haleyn. Kuka laulaa Kookkospähkinä kitarasta? J. Karjalainen ja Mustat lasit.
Mikä on Eric Claptonin lempinimi? Slow hand, hidas käsi. Clapton on nimittäin erikoisen tekninen kitaravirtuoosi. Kenen hitti oli aikoinaan Yes Sir, I Can Boogie? Bakkaran, se oli viehättävä tyttöduo. Mitä lauluja Unto Satoranta erityisesti tulkitsee? No tangoja. Ja taas seuraava kysymys. Kuka oli Talvisota-yhtyeen henkinen isä? Kansantaiteilija M.A. Numminen. Nyt sitten tulee ensimmäinen vihjekysymys. Annan ensin 3 pisteen vihjeen, sitten on hetki aikaa miettiä. Sitten 2 pisteen vihje ja miettimistauko ja lopuksi 1 pisteen vinkki. Vastata saa heti kun tietää. Mikä yhtye? Se on siis kysymys. Ja ensimmäinen vihje. Luonnossa se esiintyy 2 värisenä, vihreänä ja mustana. Nyt 2 pisteen vihje. Sen johtava sielu on korkea paikka tai varoittava asia. Yhden pisteen vihje. Se kuuluu porilaisten klaaniin. Oikea vastaus on mamba. Mamba on käärme, me tunnemme vihreän mamban ja mustan mamban. Tero Vaara on yhtyeen sielu ja mamba on Porista. Ja sitten tavallinen kysymys. Mitä sukua Aku Syrjä on Martti ja Pantse Syrjälle? Aku on serkku. Kuka lauloi Briitta Koivusen kanssa Olli Hämeen orkesterin laulusolistina? Eino Virtanen. Eikka soitti myös trumpettia. Seuraava kysymys. Mikä on Elvis Presleyn toinen etunimi? Kuningas oli Elvis Aaron Presley. Mitä instrumenttia Paavo Maijanen pääasiassa nykyään soittaa? Bassokitara on tällä hetkellä kai Paven pääinstrumentti. Hän soittaa myös muita vempaimia, kitaraa ja kosketin soittimia. Seuraava kysymys. Kenen orkesterin epävirallisena tunnussävelmänä pidetään kappaletta Take the A-Train? Duke Ellingtonin. Ja sitten oikein vaikea kysymys. Kuka on sanoittanut laulun Sellainen ol Viipuri?
Tämän Ralph Benatskin operettisävelen sijoitti Viipuriin 30-luvulla Eino Kettunen ja Saukki on vähän lisäillyt ja korjaillut tekstiä. Juha Vainiohan teki laulun tunnetuksi. Ketkä laulavat Kivikasvoissa? Fredi, Ilkka Hemming, Ismo Sajakorpi ja Georg Dolivo, jonka Kai Hyttinen tulee korvaamaan. Kuka tällä hetkellä on ainoa päätoiminen naissanoittajamme? Krisse Johansson. Missä yhteydessä Reijo Paukku tuli tunnetuksi? Hän ohjasi merkittävän hippimusikaalin Hair Tampereella. Mikä on Neumannin oikea nimi? Niemisen Pertti on Neumann. Missäs iskelmässä Olavi Virta laulaa Argentiinan pustasta? Iki-ihanassa Tango Desireessä. Mikä on laulajatyttö Einin sukunimi? Orajärvi. Eini on kotoisin Pellon Orajärven rannalta. Mitäs tanssia Kalle Tappinen tanssi? Sambaa. Oisen Malmsteenin ja Veskun bravuuri on George Malmsteenin tekemä. Kuka useasti Suomessakin esiintynyt muusikko soitti vibrafonia Benny Goodmanin kvartetissa? Lionel Hampton. Minkä nimisessä yhtyeessä muun muassa Ankki, Hector, Kei ja Petri Hohenthal ja Jari Lappalainen ovat musisoineet? Kumuluksessa. Ja seuraava kysymys kuuluu näin. Mistä nimestä J. Karjalaisen etukirjain J on saatu? Karjalaisella on kaunis etunimi, hän on Jukka. Mikä jäi Ester ja Abi Ofarimin ainoaksi suurmenestyslevyksi? Cinderella Roccafella. Kuka sävelsi Euroviisukappaleemme Tom Tom? Rauno Lehtinen, joka teki myös lauluun tekstin. Mistä kaupungista kotoisin on Bogart-yhtye? Turusta.
Kuka laulaja tuli suurelle yleisölle tutuksi TV-sarjasta Nää niitä lauluja on? Tamperelainen Pauli Räsänen. Ja sitten taas vihjekysymys. Ensin 3 pisteen vihje, sitten 2 ja 1 ja niin poispäin. Kysymys kuuluu, kuka tangolaulaja? 3 pisteen vihje. Hän on talvisodan kuulu taistelupaikka. Kahden pisteen vinkki. Hän on myös kuljettu matka. Ja 1 pisteen vihje. Satumaa on yksi hänen tunnetuimmistaan. Vastaus on Reijo Taipale. Taipale oli talvisodan taistelupaikka ja se on kuljettu matka ja kaikki muistamme iki-ihanan Satumaa-tulkinnan. Ja sitten tavallinen kysymys. Mikä on Matin ja Tepon sukunimi? Ruohonen. 3. veli Seppo on menestynyt kansainvälisillä oopperanäyttämöillä. Kenen naislaulajan kanssa Paavo Noponen on tehnyt levyn? Maarionin kanssa. Levy oli Kuusamo, alkuperäiseltä nimeltään Afrika. Minkä maalainen yhtye Manfred Mann oli? Englantilainen. Ja seuraava kysymys. Mistä fyysisestä vammasta kitaristi Django Reinhardt kärsi? Tämä kitaravirtuoosi soitti 3 sormella. Hänen vasen kätensä viottui asuntovaunun tulipalossa. Mitä levyä pidetään ensimmäisenä suomalaisena jats-levynä? Muistan sinua Elaine, jonka Pirkka-Pekka Petelius nosti uuteen kukoistukseen. Mikäs on laulaja Frederikin oikea nimi? Ilkka Sysimetsä. Kenen kanssa Tamara Lund solmi ensimmäisen avioliittonsa? Aatos Tapalan. Millä nimellä Jukka-Pekka Välimaa paremmin tunnetaan? Hän on Kauko Röyhkä. Kauko Röyhkä on myös erinomainen kirjailija. Ketä nykymuusikoista me kutsutaan aateliseksi? Seppo Paakkunainen on paroni. Minkä yhtyeen kanssa Lea Laveen on viime vuosina esiintynyt?
Mistral-yhtyeen. Mikä oli Paul Ankan läpimurtolevy? Diana. Mihin Helsingin kaupungin osaan Reino Helismaalle puuhataan patsasta? Helismaan patsas tulee Puistolan kaupungin osaan. Kuka eturivin naislaulajistamme on Vesikukka? Sonja Lumme. Minkä nimiset sisarukset lauloivat Seidat lauluyhtyeessä? Kiviharjun sisaruksia olivat Seidat. Missä laulussa seikkailee merkonoomi Huikkanen? Juha Vainion laulussa Matka rakastaja. Kuka edesmennyt kuuluisuus mainostaa nykyisin farkkuja? Sam Cooke, jonka musiikki on tehnyt uudestaan tulemisen 20 vuotta laulajan väkivaltaisen kuoleman jälkeen. Ketä pidetään reggaen kuninkaana? Bob Marley oli kuningas. Elokuvan miehuuskoe taustalla soi monta laulua, muun muassa Mrs. Robinson. Ketkä tekivät musiikin siihen? Simon ja Garfunkel tekivät musiikin Dustin Hoffmanin läpimurtoelokuvaan Miehuuskoe. Simon ja Garfunkel aloittivat muuten uransa nimellä Tom ja Jerry. Seuraava kysymys. Mikä on jokaisen itseään kunnioittavan suomalaisen hanuristin bravuurinumero? Se on Säkkijärven polkka, nykyisin Kondratievin polkka. Ja sitten on taas vihjekysymyksen vuoro. Nyt tulee 3 pisteen vihje kysymykseen. Mikä musikaali? Se on Sirpa Ylöselle mieleen. Kahden pisteen vihje. Buffalo Bill esiintyy tässä musikaalissa. Ja 1 pinnan vihje. Se heijastelee nykyistä tasa-arvolakia. Se on tietysti Annien mestari ampuja. Sirpa Ylönen on naisampuja ja Buffalo Bill on roolihenkilö. Te tunnette musikaalin, tuliko mieleen? Ja sitten tavallinen kysymys.
Mikä on Suomen eniten myyty instrumentaalilevy? Se on Mortensonin Myrskyluodon Maija. Minkä maan kevyen musiikin suuriin nimiin Udo Jürgens kuuluu? Euroviisuvoittaja, säveltäjä, laulaja, pianisti Udo Jürgens on itävaltalainen. Seuraava kysymys. Minkä yhtyeen solistina Matti Inkinen on laulanut? Inkisen yhtye on SIG. Mikä on nykyisin Suomen tunnetuin siivekäs yhtye? Lapinlahden linnut. Mikä Aarno Ranisen sävellys on edustanut Suomea Euroviisuissa? Ranisen Euroviisun nimi on Lapponia, Ranisen hevosen nimi sen sijaan on Rikuri. Mistä laulajaveljekset Mika ja Turkka Mali ovat kotoisin? Malin veljekset ovat Forssan poikia. Ketä jatsin suurta nimeä varsinkin ruotsinkieliset kutsuvat Luddeksi? Louis Armstrong on Ludde. Mistä musikaalista on valssisävelmä Wunderbar? Se on Suutele minua Kati, Kiss me Kate, joka on tehty Shakespearen näytelmän Kuinka äkäpussi kesytetään pohjalta. Keneltä kuuluisalta laulajattarelta on nenä leikattu uuteen muotoon? Ainakin Barbara Streisandilta. Kenen LP-albumi Graceland on? Se on Paul Simonin. Hän teki sen eteläafrikkalaisten muusikkojen kanssa. Kuka johtaa Espoo Big Bandia? Espoo Big Bandin sielu on Martti Lappalainen. Missä yhtyeessä Mato Valtonen soittaa ja laulaa? Sleepy Sleepers on Mato Valtosen ja Sakke Järvenpään yhtye. Mitä orkesteria Bruno Laakko johti? Tämä Amerikan suomalainen jatsin lähettiläs oli Lepakot-orkesterin johtaja. Kenen tunnetun laulajattaren kanssa Johnny Hallyday oli naimisissa? Hänen vaimonsa oli Sylvie Vartan.
Kukas laulaa levyllä Keke Roosbergista? Taiteilija Matti Pellonpää. Mihin kaupunkiin on pystytetty Olavi Virralle patsas? Olavi Virran patsas on Tampereella. Missäs vaikuttaa pop-yhtye Appelsiin? Appelsiin on eestiläinen. Mikä suomalainen duo lauloi Kuin silloin ennen? No, Jarkko ja Laura. Ja sitten on vuorossa taas vihjekysymys. Kuka suomalainen naislaulaja on kysymyksessä? 3 pisteen vihje. Sakari Topelius hänen herrastaan kirjoitti kasvattavassa sävyssä. Kahden pisteen vihje. Häntä voisi sanoa myös kahvitytöksi. Tämä Pohjanmaan tyttö laulaa kauniin käheästi. Paula Koivuniemi on oikea vastaus. Sakari Topelius kirjoitti ensimmäisen kerran Koivuniemen herrasta ja Paula on kahvityttö ja Koivuniemen Paula on Pohjanmaalta kotoisin. Ja tavallinen kysymys. Missä kaupungissa The Beatles soitti itsensä yleiseen tietouteen? Tämän maailman mullistaneen yhtyeen ensimmäiset menestyskeikat tehtiin Hampurissa. Minkä lauluyhtyeen solisti oli Viktor Kalborek? Hullu Jussin. Viktor Kalborekhan on siviilinimeltään Eekki Mantere. Ketkä ovat laulaneet nykyversion virrestä Maan korvessa kulkevi Lapsosen tie? Suuret tulkitsijat Vesa-Matti Loiri ja Saku Kuosmanen. Kenen elämästä kertoo elokuva Moonlight Serenade? Se oli Glenn Millerin tarina. Helppo kysymys. Mikä on Brasilian suosituin tanssimusiikkilaji? Samba. Mikä oli Suomen ensimmäinen kultalevy? Muistatko Mon Repoon? Aili Runnen teksti ja Eki Lindströmin sävellys. Mistä maasta ovat Frank Sinatran sukujuuret? Italiasta, Sisiliasta.
Kenen taustayhtye The Shadows oli? Cliff Richardin alkuperäinen nimi oli The Drifters, mutta kun Amerikassa oli samanniminen lauluyhtye, pojat muuttivat sen varjoiksi. Minkä oppilaitoksen orkesteri retuperän VPK kaksinkertaisella V:llä on? Teknillisen korkeakoulun ylioppilaskunnan eli Polin. Kuka norjalainen letkajenkkamies oli aikoinaan Suomessa erittäin suosittu? Jan Rode. Mikä sangen suosittu lauluyhtye on Koirasisarukset? The Pointer Sisters. Kuka on Puppe? Jean-Pierre Kuselan säestäjä Olli Ahvenlahti. Kenellä muusikolla on välirepliikki kappaleessa Vanha salakuljettaja Laitinen? Seiväsmatkojen tulkitsija Reijo Tani. Minkä yhtyeen managerina Stickan Andersson toimi? Hän oli Abban manageri ja Abban luoja. Kuka on viikonloppuisä? Reijo Kallio. Mikä Harri Saksala on koulutukseltaan? Harri Saksala on varatuomari. Millä toisella nimellä Nakke Johansson on tehnyt sävellyksiä? Paul Niska. Missä Tanskan kaupungissa järjestetään vuosittain suuret kansainväliset rockfestivaalit? Roskildessa. Kenen suomalaisen kevyen musiikin veteraanin lempinimi on Lutu? Kullervo Linna on Lutu. Oulunkylän jats- ja pop-opisto on nykyään konservatorio. Kuka mahtaa olla sen rehtori? Klaus Järvinen. Minkä laulun suomenkielinen versio Ukko-Pekka UU on? Alkuperäinen teos on Chattanooga Choo Choo, oivallus on Saukin. Kuka on Eurythmics-yhtyeen naispuolinen laulusolisti?
Annie Lennox. Ja nyt on vuorossa taas vihjekysymys. Kuka huilua soittava mieslaulaja, suomalainen, kätkeytyy näiden vihjeiden taakse? 3 pisteen vihje. Kirjallisesti hän on yhdistelmä rautatietä ja nummisuutareita. Kahden pisteen vinkki. Alun perin hän on Oulun poikia. Ja 1 pisteen vihje. Hänen toistaiseksi viimeisin menestyksensä on ylistyslaulu puurolle ja rekkakuskeille. Hän on Matti Esko, eli Eskonniemen Matti. Juhani Ahon rautatiessä on Matti ja Liisa ja nummisuutareissa Esko ja Matti on Oulusta kotoisin. Ja sitten tavallinen kysymys. Ketkä 2 Miss Suomea ovat menestyneet levylaulajina? Pirkko Mannola ja Armi Aavikko. Kuka oli Suomen ensimmäinen edustaja Euroviisuissa? Laila Kinnunen vuonna 1961. Valoa ikkunassa oli laulun nimi. Kuinka monen myydyn levyn määrällä saa platinalevyn? $100,000 on platinalevyraja. Ketä kutsutaan Walesin tiikeriksi? Hän on Tom Jones. Mistä maasta on kotoisin mestaripianisti Oscar Peterson? Hän on kanadalainen. Kuka kätkeytyy salanimen Emil von Rete taakse? Veksi Salmi. Kuka on viime aikoina urakoinut Olavi Virran hittien uudelleen levyttäjänä? Topi Sorsakoski eli Pekka Tammilehto. Kenen tulkinta sävelmästä Kuolleet lehdet on kansainvälisesti ehkä kaikkein tunnetuin? Tulkitsija on Yves Montand. Minkä kaupungin tyttöjä on Irmeli Mäkelä? Hän on Kotkan tyttöjä. Kenen kreikkalaisen säveltäjän kanssa Arja Saijonmaa on tehnyt yhteistyötä? Mikis Theodorakiksen. Kuka Babitsinien laulavista sisaruksista on nuorin? Anna Babitsin. Mikä on Bob Dylanin oikea nimi?
Robert Zimmermann. Mikä on kapellimestari Ossi Runnen soitin? Ossi Runne soittaa trumpettia. Mistä oopperasta on peräisin laulu Mac the Knife, Puukko Mac? Se on Brechtin ja Weilin kerjäläisoopperasta eli 3 pennin oopperasta. Mitkä musiikkikilpailut järjestetään Sopotissa? Sopotissa pidetään OIRT:n laulukilpailut, jotka ovat sosialististen maiden Euroviisuja vastaavat festivaalit. Mikä lauluyhtye esiintyi Elviksen taustakuorona? The Jordaners. Sama lauluyhtye on muuten tehnyt taustoja Jussi Raittisen Amerikan levytyksessä. Mikä Bing Crosbyn laulama joululaulu oli pitkään maailman eniten myyty äänilevy? White Christmas, valkea joulu. Ja nyt on vuorossa taas vihjekysymys. Mikä lauluyhtye Four Catsin menestyslevytys on näiden vihjeiden takana? 3 pisteen vihje. Suomesta ne hävisivät vanhan Snellmanin myötä. Kahden pisteen vihje. Niiden alkuperäisväri on vihreä. Ja 1 pisteen vihje. Laulun kohde saa pitkät. Vastaus on suuret setelit. Vanhat setelithän olivat isokokoisia. Laulun alkuperäisnimi on Greenback Dollar ja ne multa pitkät vain saa. Ja sitten taas tavallinen kysymys. Minkä alan musiikkia Dimitri Tiomkin erityisesti sävelsi? Hän teki elokuvamusiikkia, muun muassa Fred Zinnemannin Sheriffin musiikki on hänen säveltämäänsä. Mistä pääkaupungista Danny teki hittilevyn? Danny lauloi Tukholmasta. Alkuperäinen laulu oli nimeltään Detroit City. Minkä nimisen yhtyeen kanssa Kari Peitsamo esiintyy? Yhtye on Kari Peitsamon Skootteri. Kuka on Umon kapellimestari? Esko Linnavalli. Kuka on maailman kuuluisin vanhanaikainen tyttö? Eartha Kitt.
Kuka suomalainen artisti on levyttänyt eniten Yhdysvalloissa? Hiski Salomaa. Son ja Cher oli tunnettu lauluduo. Mikä oli Sonin sukunimi? Bono. Mikä on Stevie Wonderin sooloinstrumentti? Stevie Wonder on multi-instrumentalisti, mutta huuliharppu on hänen soolosoittimensa. Millä nimellä kappale Tie a Yellow Ribbon Round the Old Oak Tree tehtiin suomeksi? Kai Hyttinen lauloi Veksisalmen sanoin Nosta lippu salkoon. Kuka on jo vuosikymmeniä ollut Ruotsin johtava alttosaksofonisti? Arne Domnerus. Kuka tämän hetken maailmanluokan pop-tähti on poliittinen aktivisti? Little Steven. Millä kappaleella Millie Jackson menestyi maailmalla? My Boy Lollipop. Millie Jackson kävi muuten vuonna 1966 Suomessa. Kuka sävelsi Alexander Ragtime Bandin? Irving Berlin. Kuka herätti radio-ohjelmien avulla humpan henkiin? Antero Alpola. Kuka suomalainen laulaja on levyttänyt useita Julio Iglesiaksen kappaleita? Juha Matti, Pohjanmaan poika. Kenen yhtye Mad Dogs oli? Joe Cockerin. Kenen runoon Leonard Cohen on säveltänyt kappaleen Take This Waltz? Alkuperäisruno on Federico Garcia Lorcan. Mikä havajilainen sävelmä oli korkealla listolla Suomessakin 1960-luvun alussa? Se oli Putti Putti. Suomeksi sen teki Kai Lind, alkuperäisesittäjä oli Jake Epey. Millä Suomen paikkakunnalla country kukoistaa? Lehmipoikalaulut soivat Karjaalla. Ja sitten on taas vihjekysymyksen vuoro. 3 pisteen vihje. Vihjeiden taakse
kätkeytyy suomalainen kapellimestari. Hänen sukunimensä on Retretistä tuttu. Kahden pisteen vihje. Mäenlaskussa hän on kultamitalimies. Ja yhden pisteen vihje. Vuosikausia hän on ollut Marionin takana. Oikea vastaus on Antti Hyvärinen. Antin veli Pekka Hyvärinen on Retretin luoja ja Antti Hyvärinen voitti aikoinaan kultamitalin mäenlaskussa ja Antti Hyvärinen on Marionin taustavoima eli vakituinen kapellimestari Marionin esityksissä. Ja tavallinen kysymys kuuluu, kuka lauloi balladin Olavin linnasta? Annikki Tähti. Laulu on muuten Erkki Melakosken säveltämä. Kuka artisti on saanut itsestään näköispatsaan Mikkelin vahakabinettiin? Juise Leskinen. Kuka sävelsi P. Mustapään kauniin runon Sininen uni? Säveltäjän nimi on sama kuin esittäjän, Tapio Rautavaara. Mikä oli Rauli Badding Somerjoen ensimmäinen suuri menestys? Fiilaten ja höyläten. Teksti muuten oli Jarkko Laineen ja sovitus Seppo Hovin. Minkä orkesterin kapellimestarina Arthur Fuhrman toimii? Helsingin poliisien orkesterin. Kuka oli Hurriganes-yhtyeen bassokitaristi? Kisse Häkkinen. Kuka laulaja ja viihdeartisti oli Jerry Luiksen aisaparina monissa menestyskomedioissa? Dean Martin. Mikä on miehekkään laulajan Kari Tapion sukunimi? Hän on Kari Tapio Jalkanen. Kuka on Levi and the Leavings -yhtyeen johtava hahmo? Gösta Sundqvist, joka muuten nuorena oli huippujalkapalloilija. Glendora Ikkunaprinssin on levyttänyt ainakin 2 suomalaista mieslaulajaa. Ketkä? Olavi Virta ja Badding Somerjoki. Missä 60-luvun kotimaisessa huippuyhtyeessä Harri Saksala musisoi? Yhtye oli Topmost. Mikä oli Katri Helenan tyttönimi?
rouva Kalaoja oli tyttö nimeltään Koistinen. Kenen tunnetun teatterihenkilön sisar Kiti Neuvonen on? Hän on Eija-Elina Bergholmin sisko. Minkäs kaupungin tyttöjä Anneli Saaristo on? Anneli on Turun tyttöjä. Kenen tekstiin muksut laulavat vessasta ja vesipostista? Teksti on Pentti Saarikosken, sävellys Tapio Lipposen. Kenelle taiteilijalle Urjalan kunta aikoinaan lahjoitti kesämökkitontin? Martti huuhaa Innaselle. Mistä The Islanders -yhtyeen nimi johtuu? Pojat olivat kotoisin Helsingin Lauttasaaresta. Kuka suomalaissyntyinen henkilö on juontanut Euroviisut? Helsingin Tarkampujan kadulla syntynyt Lill Lindfors. Minkä maan johtava pop-yhtye Autograph on? Neuvostoliiton. Kuka oli ensimmäinen suomalaisen iskelmän levyttänyt nainen? Annikki Arni, toimittaja. Ja sitten on vuorossa vihjekysymys. Tämän vihjeen takana on ikivihreä suomalainen iskelmä. Ensimmäinen ja 3 pinnan vihje. Se löytyy Kalliosta. Kahden pisteen vihje. Limberin Antti on sen hahmoja. Ja 1 pisteen vihje. Teksti on Juha Vainion parhaita. Oikea vastaus, 3. linjaa takaisin. Alkuperäiskappale on muuten instrumental-sävellys Beautiful in the Rain. Ketkä ovat säveltäneet ruotsalaisten eniten etsimän esineen? Yellow Submarine, keltainen sukellusvene, on John Lennonin ja Paul McCartneyn tekemä. Minkä yhtyeen kokoava hahmo on Kanarian saarilla asuva Sakari Kukko? Piirpaukkeen. Kuka kansainvälisesti kuuluisa paljasjalkainen iskelmätähti istui Johannes Virolaisen polvella?
Sandy Shaw, Euroviisuvoittaja. Mikä englantilainen yhtye lauloi Cadillacista? The Renegades, yhtye, joka oli erittäin suosittu Suomessa ja sittemmin myös Italiassa. Minkä kaupungin levyyhtiö Tamla Motown on? Se on Detroitin. Detroit on autokaupunki ja mustien murteella Motown, Motortown. Kuka tunnettu laulaja on tanssitaiteilija Margaretha von Baarin poika? Ricky Sorsa. Millä hedelmällä Harry Belafonte lauloi itsensä maailman menestykseen? Banaanilla. Banaanilastaajan laulun muistamme kaikki. Pekka Tiilikainen esiintyy erään jats-klassikon levytyksessä kertojana. Mikä jats-klassikko on kyseessä? Tiikerin metsästys, Tiger Rag. Idean takana olivat ilmeisesti Helismaa ja Kärki. Millä taiteilijanimellä voimistelun opettaja Esa Simonen on tehnyt useita levyjä? Esa Simonen on Robin. Mikä elokuva toi Suomeen sävelmän Rock Around the Clock? Elokuva oli Älä käännä heille selkääsi, pääosassa Glenn Ford. Kuka on maailman kuuluisin Ipaneeman tyttö? Astrud Gilberto. Missä USA:n osavaltiossa Bruce Springsteen asuu? New Jerseyssä. Kuka on säveltänyt ja kuka sanoittanut Kauniin Veeran? Kaunis Veera on Matti Jurvan ja Tatu Pekkarisen luomus. 3 suomalaista mestaruussarjan jalkapalloilijaa teki aktiiviaikoinaan Futis-trion nimellä levyn HJK:lle. Mainitse heistä yksi. Futis-triossa lauloivat Kai Paalman, Paavo Heinonen ja Kai Österberg. Mitkä Välimeren maat ovat voittaneet Euroviisut? Espanja, Ranska, Monaco, Italia ja Israel. Ja sitten seuraava kysymys. Vuonna 1959 valittiin Suomen ensimmäinen rock-kuningas oikein televisiossa suorassa lähetyksessä. Kenestä kruunattiin Suomen rock-kuningas? Kilpailun voitti Rock Jerry
Kai Järström, joka taitaa olla nykyään diplomiekonomi. Mikä amerikkalainen trio teki hitin melodiasta Tom Dooley? Se oli Kingston Trio. Suomeksi laulun on laulanut muun muassa Kauko Käyhkö. Minkä suomalaisille rakkaan instrumentin mestari herra Sivuka on? Sivukan instrumentti on harmonikka. Hän esittää musiikkia myös kitaralla ja ynisten. Lauluyhtye New Cheekers teki menestysiskelmän I'd like to teach the world to sing. Mikä suuryhtiö käytti tätä laulua mainoskampanjassaan? Coca-Cola. Kuka maailmankuulu tenorisaksofonisti on ollut Oscar-ehdokkaana? Dexter Gordon. Elokuva oli Round the Midnight. Ja taas on vihjekysymyksen vuoro, nyt tarkkana. Vihjeiden takaa paljastuu suomalainen viihdeartisti. Ensimmäinen ja 3 pisteen vihje. Tavallisesti protestilistalle joudutaan. Hän pääsi protestoimalla listalle. Ja sitten 2 pinnan vihje. Hän voitti pohjoismaisen mestaruuden putoamalla huvittavimmin veteen. Ja 1 pisteen vihje. Hän teki keltaisesta sukellusveneestä suomalaisen jäänsärkijän. Ja vastaus on tietysti Simo Salminen. Simo lauloi itsensä vuonna 1966 protestilaululla lista ykköseksi. Sitä ennen hän oli voittanut pohjoismaisen pellehyppymestaruuskilpailun ja hän kehoitti kaikkia jäätä särkemään. Ja seuraava kysymys. Mikä oli Ismo Alangon yhtye ennen Sielun veljiä? Hassisen kone. Mikä on Fats Dominon eniten myyty levy? Blueberry Hill. Somerolla on syntynyt ainakin 3 tunnettua musiikkimiestä. Ketkä? Vastaus Unto Mononen, M.A. Numminen ja Rauli Somerjoki. Kuka ensimmäisenä teki myyntimenestyksen sävelmästä Speedy Gonzales? Pat Boone. Mikä on Yleisradion vanhin edelleen jatkuva musiikkiohjelma? Se on lauantain toivotut levyt. Ja sitten aika vaikea kysymys.
Kenen hyvin suositun bassolaulajan ja alunperin kitaristin yksi salanimi oli K. Raikko? K. Raikko oli Kauko Käyhkö. Miltä radioasemalta kuunneltiin vielä 1950-luvulla eniten jatsmusiikkia Suomessa? Voice of America-asemaltahan sitä kuunneltiin. Ja minkä maalainen yhtye oli 70-luvun suosittu George Baker Selection? Se oli hollantilainen. Ja nyt alkaa olla loppukirin aika, vielä on 4 kysymystä jäljellä. Kuka on Harri Rinne? Harri Rinne on Mikko Alatalon lauluntekokaveri, mainosmies ammatiltaan. Seuraava kysymys. Teijo Joutsela ja Humppa Veikot levyttivät yhden Beatles-sävelmän. Minkä? She loves you. Hän sinun on jee. Phil Collins ja Peter Gabriel ovat tehneet hienot soolourat. Mikä on miesten yhteinen tausta? Molemmat olivat mukana legendaarisessa Genesis-yhtyeessä. Ja sitten vihon viimeinen kysymys. Mikä on Suomen eniten myyty äänilevy? Se on Dingon Kerjäläisten valtakunta. Sitä on myyty noin 180 000 kappaletta. Tässä Travel Pursuit kevyestä musiikista. Ennen seuraavaa kysymyskasettia huilimme hiukan ja jokainen tykönään hyräilee kauniin iskelmän, sillä hyvä musiikki tekee niin hyvää. Hei.